katsojat. Tän lulkuaikana on tullut monenlaisia yllätyksiä. Samalla on tullut myös hyviäkin hetkiä kuvattua. Eli tulette näkemään ne asiat tällä videolla ja myös vähän kuulemaakin niistä. Lomalle tuli sellainen yllätys vastaan, että mikäli on vaan pari tuntia töissä, kuten minä, niin onko se sitten ennemmin päivätoimintaa kuin työtoimintaa. Ja se on pistänyt mut miettimään jotain muutosta työelämääni. Voi olla, että mulla työpaikka vaihtuu, mutta se selviää sitten loman jälkeen. Kavari laittoi jotain viestiä. Ja sitä mä olin sanomassa, että mun työpaikka saattaa vaihtua, koska on tullut sellainen tunne, että mä en oikein viihdy mun nykyisessä työpaikassani, vaikka mä saisin sieltä ruokaa, vaikka olisin saanut sieltä rauhaa. Se on vielä selvittelyn alla. Muutenkin mun mieli on ollut vähän matalalla, jonka takia ei ole ollut oikein loulufiilistä. Vaikka louluaatto meni suhteellisen hyvin, mä sain ne herkkuja sukkapareena yhdettyä sinne.
katsojat olette jopa toivoneet minulta vähän kuulumisia musiikkiuraan liittyen. Sitä vähän ne yhdessä livessä käsiteltiin. Mut sen verran mä voin paljastaa mun tulevaisuuden suunnitelmista, että mä tuun tulevaisuudessa keskittymään musiikkipuolella enemmän konemusiikin tekemiseen sekä kahteen bändiprojektiin nimeltään Roiskena Nuija. Ensi vuodelle olisi lisäksi suunnitteilla muutamien soolosineen julkaisuja, mutta mä tiedotan niissä sitten myöhemmin ensi vuonna, kun mun suunnitelmat selkeinee. Lisäksi mä oon miettinyt, että mä rupeaisin tulevaisuudessa auttamaan muita ihmisiä, kuten mä oon todennäköisesti niitä tehnytkin. Te olette saaneet kuulla joitakin ajatuksia, vinkkejä liittyen elämän taitoihin, niin muun muassa siitä, miltä tuntuu elää kiireessä, niin poispäin. Voitte tuun jatkamaan siitä sitten ensi vuonnakin, koska sillekin on tai sanotaan vaikka näin päin, että ensi vuodelle olisi luvassa monenlaisia ideoita hyvinvointina elämäntaitojuttuihin liittyen. Mä jopa miettinyt, että rupeaisin tarjoamaan konsultointia. Oli pakko pitää pien breikki, kun mua rupesi vissiin vähän huimaamaan. Onneksi se tauko sekä velen luominen ne auttoi asiaa. Niin sitä mä olin myös sanonut muun muassa, että tulevaisuudessa mä tuun myös jatkamaan sisällöntuottajan puuhia, etenkin kun näitä somevideoita on ollut kiva tehdä. Musajuttuja mä tosiaankin tuun jatkamaan niin kuin tähänkin asti. Olen jopa haaveillut siitä, että olisi kiva tehdä musiikkia myös muillekin, kuten sanoituksiakin. Muutamia kertoja päässyt niitä tekemään. Ei
siitä sen enempää. Tämmöisiä tulevaisuuden suunnitelmia mulla oli. No, palataan sitten ensi vuonna asiaa. Tuun varmaan tässä lokakuussa pitämään vielä yhden livenne. Katsotaan mitä mä keksin tän tauon aikana. Mutta mä tuun enemmän keskittymään rentoutumiseen, lepäämiseen. Tuun jotain kuulumisia kertomaan ainakin liveitenne. No, shorts-videoiden muodossa. Eikä siinä mitään. Nähdään seuraavassa videossa tai livessä. Se on moi.